Arvoisa kotiyleisö, Ali Jahangiri. No niin! Hei! Mitä kuuluu? Mä puhun just sulle, siellä, himas. Oot yksin tai sitten kavereiden kanssa. Mitä sulle kuuluu? Oispa kiva olla siellä niinku sunkaan nytte. Ellei saa joku, en mä oon silleen pervolla tavalla, mut silleen niinku ihan perus. Niinku silleen, että se olisi tullut keikalle. Mut ei oikeesti kiva olla täällä. Mun nimi on Ali Jahangiri. Tämä on positiiviset keikka. Ja tota, ja vitsi mikä miljöö. Kiitos, Espoo, siitä, että teitte tällaisen. Mä arvostan, tiettekö tätä. Näin vantaalaisena, mä tiedän siis, jos mä olisin järkännyt tämän Vantaalla, niin ainoa juttu, mikä olisi mulla annettu, olisi sun ruisku. Et me piikittää itsestä tonne. Mut on kiva olla täällä. Kun mä tulin tänne, niin tota, yksi semmonen, eräs tämän tuotannon porukasta, niin yksi tyyppi kysyi multa, että onko omituista oli tehdä tällainen niin kuin keikka vaan ilman yleisöä? Mä sanoin, että no ei. Nyt mulla on sentään joku syy tehdä tämä ilman yleisöä. yleisö, jos mä oon tehnyt keikaa, sinne ei tule ketään, niin siinä on mitään muuta syytä kuin se, että ihmiset ei halua katsoa mua. Mutta nyt siinä on joku syy, pandemia. Tämä on muutenkin ollut mielenkiintoinen tämä aika. Tämän rajoitusten myötä ja kaikkea tällaista, niin on tosi kivaa, koska kaikki voi olla nykyään, tiettikö, loppuun myytyjä artisteja. Nytkin on rajoitukset, on kuusi ihmistä. Niin mä oon vuokrannut Hartwall-areena huomiseksi. Se on loppuun myyty. Se on kuusi ihmistä Hartwall-areena. Mä oon ensimmäinen koomikko, joka on myynyt sen loppuun. Ja mä annoin ne liput pois. Älkää huolehtiko. On kiva olla täällä. Espoossa. Vähän kyllä näin vantaalaisen pikkasen kyllä harmittaa, että miksi tää oli Espoossa. Ensinnäkin tää niinku tehdään nyt on aprillipäivä, kun tehdään tää. Ja tietenkin kun mulle soitettiin ja ehdotettiin tää Maija, kiitoksia erittäin paljon Maija siitä, että järjestit tän ja laitit mulle viestiä, mutta kyllä mulle oli vähän vaikea uskoa alun perin tätä, että aprillipäivänä järjestetään tälle keikka. Tietenkin näin vantaalaisena joku espoolainen, mulla oli koko ajan semmoinen fiilis, kun mä tuun tänne, niin tää keikka on joku sitten toteudu, vaan täällä on tietenkin joku tietysti West Endin poika, tietysti silleen fajansa avobemarissa ilman paitaa, vetää silleen, haha, mamu, aprillipäivä sulle kiinni, ja se lähtee vetää pois, ja mä pelotti sen, sit kun mä tuun tänne, mä katson tätä, mä olin silleen, että fuck, olisi pitänyt ehkä valmistautua tätä varten. Espoo. Mä tykkään Espoosta. Tai siis en tykkää, että vantaalaisen on tosi vaikea tykkää Espoosta. Vantaalaisen niin kuin mut on opetettu niin kuin vihaamaan Espoota. Tiettikö? Espoo on aina ollut vähän niin kuin parempien paikka. Tiettikö? Vähän. Pikkasen parempien paikka. Ja sitten teillä on niin kuin vielä sisällä. Teillä on niin kuin Espoon sisällä on vielä parempia ihmisiä. Niin kuin kauniaislaiset. Kauniainen. Miettikää, miten hyvin sun pitää olla, että sun nimi ei edes taivu mihinkään suuntaan. Kauniainen, kauniaislaiset. Niin kun täällä on niitäkin vielä kaiken lisäksi. Ja sitten jos ei se riitä, niin sitten täällä on vielä semmoinen paikka tosi rikkaalle nimet West End. West End! Stadilaiset uusrikkaat yritti, niillä oli silleen, että meillä on täällä East End. Sitten West Endiläiset vaan veti purjan veneen lohille, oli silleen, vitun köyhät. Puhukaa te slangia mieluummin. Tää on ollut. En tiedä, vantaalaisilla on tosi vaikea, tietenkin tää aika. Tää aika on tuonut meissä vantaalaisissa sen, että miten heikosti meillä menee. Espoo järjestää tällaisia omalla kunnalle. Ja siis tää tulee niinku johonkin Espoon omaan nettisivuun. Vantaalla me vielä rakennetaan sitä, koska netti ei tullut Vantaalle asti. Espoolaisilla on oma netti jo. Teillä on omat nettisivutkin jo. Esbu.fi. En mä tiedä, miksi se on. Aina kun joku sanoo, että mä oon Espoosta, mulla tulee semmoinen olla, että tietenkin, mä oon itse köyhästä perheestä. Mulla on aina ollut, kun mä oon yrittänyt tehdä jotain, niin siellä on aina ollut sitä, että se yksi tyyppi, jolla on asiat pikkasen paremmin. Espoo on aina ollut se. Tietenkin, silloin kun mä aloitin, niin kun mä olin skidi ja siis mä halusin lumilaudan, mun äiti ja iskä osti mulle lumilaudan kaikista halvimman sellaisen, minkä ne löysi, mihin niillä oli varaa. Sanotaan, niin kuin, se oli kaikista halvin siinä kaupassa, mutta se oli kallein, mihin heillä oli varaa. Ja siis mulla oli aina tietenkin se yksi kaveri, jonka vanhemmat osti pikkasen paremman jutun. Tietenkin se ei ollut silleen, että olisi kovin meri. Niin Espoo on aina ollut se. Joo, mä tiedän, teilläkin on Espoo-keskus, sielläkin asuu pari maahanmuuttajaa. Mutta ei se ole sama asia. Niin kuin mä olin äsken tuossa Tapiolassa oma Stockman. Teillä on ollut, mä en tiedä, onko se enää täällä, koska Stockman nyt sillä menee vähän. Mutta mä en tiedä, onko teillä näistä. Mutta miettikää Stockman Tikkurilassa, ei se toimisi samalla tavalla. Ei se toimisi.
Ei meillä ole mitään deliä siellä. Herkku. Stockmann herkku. Tikkulas herkku on vähän eri asia. Se on semmoinen koira, joka syö sut, jos sä meet ihan lähelle sitä. Se on. Mutta tietenkin on tosi vaikea tällaisen niin vantaalaisena tulla Espooseen keikalle tähän aikaan. Mä olisin halunnut, että Espoo, niin Vantaa olisi toteuttanut tämän, mutta ei. Meillä loppu rahat. Meillä loppu rahat ennen kuin ne edes tuli. Ne ehti käyttää. Mihin ne meni? En mä tiedä. Valtiotarkastusta lähtökseen. Ai saakeli. Vitsi, mikä aika olla elossa. Tämän keikan nimi on Positiiviset. Ja se johtuu siis siitä, että mä halusin, niin kuin alkuvuodessa mulla toi semmoinen fiilis, että tota, että mä voisin tehdä jotain liittyen tähän aikaan. Ja sitten samoihin aikoihin Helsingin kaupunki pyysi mua mukaan heidän tällaiseen kasvomaskikampanjaan. Eli se oli semmoinen kampanja, missä, mihin pyydettiin ihmisiä, julkisuudesta tunnettuja ihmisiä käyttämään maskia ja otettiin kuvaa. Ja sitten Helsingin kaupunki maksoi siitä jonkin verran. En nyt sano paljon, koska todennäköisesti mä oon saanut paljon vähemmän kuin kaikki muut. Siellä oli kuitenkin Ronnie Back myöskin mukana ja kaikki tällaisia isompia nimiä, joilla on satoja tuhansia. Mutta sitten ne tajusivat, että fuck, me tarvitaan joku mamukin tähän, koska tämä korona oikeasti levii mamuja seas paljon enemmän. Eihän kukaan mamu edes tiedä, kuka on Ronnie Back. Ne on silleen, että kuka? Ei minä tiedä. Mä oon muuten edes tiedä, kuka on Jussi Halla-aho. Miksi sä tietäis, kuka on Ronnie Back? Mutta joka tapauksessa. Mä olin semmoisessa mukana ja mä olin sille, että fuck, tää on oikeasti tosi siisti, koska tietenkin pitkästä aikaa mä sain olla, niin kuin tää koronavuosi on ollut mulle semmoista mieletöntä aikaa, koska mä oon saanut olla osa enemmistöä, tietenkin. Osa enemmistö, siellä on ollut joku vähemmistö, joka on ollut saanut sen ja sit mä sain olla tietenkin osa sitä enemmistöä, mä sain käyttää valtaani niihin. Ja sit mä olin sille, että fuck, tää on hyvä, mä teen tällaisen kampanjan. Mä menin siihen maskikampanjaan ja kappas viikko sen jälkeen mä sain itse koronan. Siinä päivänä, kun mä julkaisin sen, niin siitä tasan viikko, niin mä sain itse koronan. Ja mä en voinut edes sanoa siitä mitään, koska siitä periaatteessa olisi tarkoittanut sitä, että tämä maskijuttu ei toimi, mutta siinä ei johdu siitä, koska se johtuu taas niin, kuin niin monesta eri asiasta. Porukka oli sille, Ali, hei, miten niin voi olla mahdollista, sä käytit maskia ja silti sä sait sen. Eli korona ei ole, että se maski ei auta. Ei, se on sama asia, että sä käyttäisit kortsua, silti se muija tulisi raskaaksi. Sitten sä olisit, että kortsot ei toimi. Ei, kun sun kohdalla se ei toiminut, koska siinä oli vittu reikä. Niin mulla oli vähän sama asia. Mä en voinut edes puhua siitä. Mutta sitten yhtäkkiä mä huomasin, että okei, mä oon tämmöinen, niinku, että mulla on positiivinen. Se on niinku vuoden ainoa positiivinen uutinen. On siis se, että mä oon saanut positiivinen koronatuloksen. Ja sitten mä tulin himaan ja mä olin sille mun vaimolle sille, että mulla on positiivinen, että niinku, mulla on tää korona. Sitten se sanoi, no ei ihmekään, kaikki maahanmuuttajilla. Niin tota, kun mä oon tietenkin, mä oon meidän perheen maahanmuuttaja. Kaikki muut on syntynyt Suomessa. Joo, mä sain sen. Oli kyllä paha, kun porukka tehti silleen, että tämä ei mitään muuta kuin pelkkä flunssa. Onko oikeasti? Sitten on 3 kuukautta, kun mä oon saanut sen, mulla ei vieläkään haju ja maku aisti palautunut. Se on vähän huono. Mutta se, mikä tässä on ollut tosi positiivista, on ollut se, että vaikka mä luulin, tietysti, että oli kivaa olla kuulua niihin, mutta nyt on vähän erilaista, tietysti. Nyt kun mä kävelen tuolla ja sit mä näen, että siellä on tietysti, niin kuin kaikki te heikot, jotka ette ole saanut vielä koronaa, jotka pelkäätte sitä. Otti silleen, selviinkö mä siitä vai ei? Mä tiedän, mä selvisin, koska mä oon nyt vahvempia. Et kun aikaisemmin, kun mä kävelin ohi jonkun talouden, missä oli, että siellä oli korona, mä olisin, että hyi saatana, saastaiset. Ja nyt kun mä kävelen, mä olisin, että sä et tiedä vielä, mikä sua odottaa. Tästä moni ihminen suuttuu kyllä. Ne olisin, että mikä toi nyt alioin. Ja mulla ei ole maku eikä hajuaisti. Eli mä en voi edes maistaa eikä haistaa mun omiin juttuihin. Ai ai. Tää on ollut kyllä. Tää on ollut mielenkiintoinen tää vuosi. Mä sain koronaa, koska mä oon maahanmuuttaja. Sekin on ollut, siis mä en edes tiennyt, että se oli joku tällainen niin kuin meidän juttu. Mä en tiennyt. Mä luulin, että puhos oli meidän juttu, tietenkin. Mä luulin, että niin kuin mausteiset ruuat oli meidän juttu, taksit oli meidän juttu. Pizzakuski oli meidän juttu, mutta ei. Volttikuskien lisäksi meillä on myös koronat. Ai. Se, mikä on ollut hauskaa niin kuin seurata, oli siis se, että tuossa oli silloin, kun ilmeni tämä, että korona erityisesti maahanmuuttajien piirissä levii tosi paljon. Tai tosi nopeasti. Sanotaan näin, että se levii vähän enemmän kuin mitä se leviää niin kuin muussa väestössä. Niin sitten
Marjaniemessä, eli East Endissä asuvat, niin niitä harmitti tosi paljon se, koska heidän koronaluvut ilmoitettiin samalla postinumerolla kuin itiksen. Ne oli ihan hirveän korkealla. Ja silloin vitsi West Endiläiset nauroi niille. Sitten oli se, että hähää, katsokaa, te ette olekaan rikkaita. West Endissä ei asu, ei muuten siellä, ei muuten taida asua yhtään maahanmuuttajaa. Ei. Paitsi Dodi Al-Fayed, eikö niillä oli, sillä oli kämppä siellä. Al-Faydella on joku kämppä siellä. Tai sen vaimolla on joku kämppä siellä. Älkää kysykö, miksi mä tiedän, me maahanmuuttajat tunnemme kaikki toisiamme. Ai. Mutta positiivista, tämä on, siis tämä nimi on tullut siis siitä, että meillä on yhteiskunnassa semmoisia ihmisiä, joilla on oikeasti positiivinen koronatestitulos. Tai siis niillä on vasta-aineet veressä, jotka on saanut rokotteen. Ja nyt ihmisiä rokotetaan parhaillaan ja suosittelen kaikkia menemään niihin rokotuksiin. Älkää uskoko näitä ihmisiä, jotka ei usko tähän koronaan, eikä usko tähän rokotukseen. Älkää uskoko niitä. Me ollaan paljon fiksumpia kuin ne ihmiset. Mä ottaa päähän jo oikeasti, että mihin suuntaan me ollaan menossa. Mä käytän maskia, vaikka mulla on ollut tää tauti. Mä käytän sitä, koska mä oikeasti uskon siihen, että se toimii se. Ja on harmillista nähdä, miten vähän ihmiset kuitenkin välittää. Mä olin Lidlissä äsken. Lidlissä. Mä olin niitä harvempia, joilla oli maski. Miettikää, Lidlissä. Lidl on vielä semmoinen paikka, missä mulla oli maski jopa ennen tätä koronaa. Koska ollaan rehellisiä. Lidliläisyys tarttuu. Ei sun tarvi kuin kerran mennä Lidliin ilman maskia, niin sit sä alat katsoa silleen, että hei, nää sienshampoot, hän on ihan hyviä. Sit sä tuut sieltä silleen, että hei, niillä on meneillään joku ihme, tällainen niinku Välimeren viikko. Siellä on varmaan hyvää oliiviöljyä. Sit sä yhtäkkiä huomaat, että sä oot siellä muiden maahanmuuttajien kanssa. Jumalauta! Ihan käsittämätöt. Ihmiset on mennyt sekaisin. Mun poika on 7. Sekään ei enää tiedä asioista oikeasti. Sillä menee vähän sekaisin nämä termit. Mä oltiin Prismassa just ennen joulu. Ja mun poika sanoi, että hän käy katsomassa vähän niin kuin, että mitä hän haluaa pyytää sitten joulupukilta. Mä sanoin, että me ei katsoa. Mä menin sinne leluosastolle ja mä sanoin sille, että mä tuun hakemaan sut sen jälkeen, kun mä haen noi muut kamat. Mä ostin meidän kaikki muut tavarat, meni jättiin mun poikaa, mä en löytänyt häntä mistään. Mä olin pikkasen paniikkiin, koska tietysti se iso kauppa, mä ajattelin, että jotain pahaa on tapahtunut sille. Huusin vaan, että rakas, missä sä oot? Yhtäkkiä se huusi, että isi, tuu tänne. Mä olisin, että mitä on tapahtunut? Se on, isi, tuu tänne. Mä olisin, mitä on tapahtunut? Se on, isi, tuu tänne. Mä olisin, mitä on tapahtunut? Se olisi, että isi, täällä on itsensä paljastaja. Mä olisin, että mitä siellä on? Jumalauta, tietysti kun mä juoksin kohti ja siellä oli semmoinen mummo. Se oli semmoinen mummo. Ja se katsoi mua ihan paniikissa. Mä olisin, että kun sä oot kehannut, näyttäytyy, niin kuin näyttää itseäsi, paljasta itseäsi, niin kuin mitä sä oot voinut tehdä sen. Niin se katsoi mua, se olisi, että ei, kun mä otin vaan maskin hetkeksi pois. Mikä on täysin ymmärrettävä, että ei mun poika tiedä, mikä on itsensä paljastaja. Se on vaan kuullut sen termin. Koska ei meillä ole niin kuin meillä hakuilla, meillä ei ole itsensä paljastajia. Meillä on vaan tietysti huumeiden sekakäyttäjiä, jotka kävelee nakuna. Se ei ole itsensä paljastaja. Itsensä paljastaja on semmoinen tyyppi, joka nauttii siitä, että se tulee sille siitä, kun taas semmoinen tyyppi, joka on vetänyt vähän huonoja huumeita, niin silloin vaan silleen, että hei kattokaa, tää tuntuu hyvältä tää tuuli mun palleis. Täysin eri asia. Tiedätkö? Ei pena paljasta itseään. Se on se westendiläinen poika, joka... Anteeksi, en mä tiedä, onko siellä... Joo, kyllä Maija katsoo, että joo, westendissä on itse asiassa paljastajia. Siellä on niitä Peter Nygårdei. Vai Petri Nygård, mikä se on? Eikö Petri Nygård? Petri Nygård on se räppäri, eikö se ole? Peter Nygård on se pedofiili. Tai en mä tiedä, onko se, että vittu kohta mä saan joku Rita Tainola, joku kirjaa silleen, että sinut on haastettu oikeuteen. No ei haittaa sitä, ette kuolla ennen kuin päästään siihen oikeuteen. No niin vanhoi. Tää on ollut kyllä, tää on ollut mielenkiintoista aikaa. Mutta jotenkin, tiedätkö, mummo on mulla ikävä kyllä. Tiedätkö, niitä ei näy enää kovinkaan paljon kaupassa. Ja mä puhun ihan mistä tahansa, tietenkin, perusmummoista. Mä puhun tietenkin, muistatteko niitä semmosia niin kuin markoilla maksavia mummoja, muistatteko niitä? Niitä ei enää näy. Niillä on omat kaupassa käyntiajat. 7-9, ne menee kauppaan silloin. Mikä on silleen ihan kiva asia, koska sit kun sulla on lounastauko puoli tuntia, niin sit sä meet sinne kaupaan, niin siellä on semmonen niin kuin mummo siellä sun edessä silleen, että voiko maksaa markoilla? No ei vittu voi mummo, ne meni jo. Me eteenpäin sinäkin. Voiko nyt kuitenkin? Voi ei. Siis maksoiko tämä aikoinaan, niin yksi kuppi kahvia makso markan. Nyt se maksaa 1,5 euroa. Niin, mummo. Niin. Mun ei niitä enää näy.
Paitsi, että kyllä mä näin oikeasti. Taas toisaalta niin kuin, niillä on vähän erilainen tietysti, ihan täysin erilainen elämäasenne niillä mummoilla. Jotenkin mä diggaan siitä. Siis tällä viikolla tapahtui semmoinen juttu, että mä olin kaupassa ja sitten, tietysti, kun tää aika on myöskin jakanut meidät vähän niin kuin kahtia. On olemassa semmoisia ihmisiä, jotka uskoo tieteeseen ja todistettuun väitteeseen. Ja sitten on olemassa semmoisia ihmisiä, jotka uskoo Maria Nordiniin, tietysti. On niin kuin kahta erilaista. Et toiset niin kuin aidosti uskoo siis siihen, että jotain tapahtuu ja sitten toiset kuuntelee tiedemiehiä. Ja siellä oli siis siellä kaupassa oli semmoinen, niin kuin, se oli semmoinen niin kuin, en mä tiedä miten vanha se äijä oli, mutta joka tapauksessa se oli äijä. Ja se ei käyttänyt maskia ollenkaan. Sitten yksi tyyppi sanoi sille, että hei anteeksi, että voisit sä laittaa maskia, että meillä on täällä semmoinen maskipakko. Ja jos joku miettii, mikä kauppa, missä sellainen on maskipakko? No vittu Itis. Siellä, missä on kaikki maahanmuuttajat. Siinä laitettiin maskipakko ensimmäisenä. Aikoinaan ne niinku kielsi niinku burkhat. Mutta nyt ne oli silleen, että fuck, peittäkää itteille, saatana. Nyt ne pakottaa ihmisiä käyttää burkaa. Niin siellä on semmoinen, niin kun se äijä ei suostunut käyttää maskia, että se vartija sanoi sille monta kertaa, että voisitko laittaa. Ja sitten se tyyppi on silleen, että te olette ihan lampaita kaikki. Lampaita! Mistä tämä lammasvertaus yhtäkkiä tullut tänne? Lampa! Eihän Suomessa ole kunnon lampaita. Mutta se tyyppi on silleen, että te kaikki lampaita, saatana. Korona ei ole oikeasti olemassa ja maskit ei toimi. Ja mä otin silleen, että ei kukaan jaksanut kuunnella sitä. Mutta, tietenkin, silloin mä täysin, miten paljon mä niinku... Mulla on ikävä näitä markoilla maksavia mummoja. Nimittäin sellainen ilmestyi tietenkin jostain rollaattoreilleen. Se tuli sinne, sit se katsoi sitä äijää vähän aikaa. Se otti oman maskinsa pois, meni se äijän luokse ja yski sen päälle. Ja mä olin silleen, what the fuck? Niin se äijä olisi, että yrität sä tappaa mut? Ja se mummo vaan meni silleen, bää! Se vittu miten huikea mummo. Tollaisia pitää olla lisää, koska tollaisia me tarvitaan. Erityisesti tässä ajassa tollaisia me tarvitaan. Olisi ihmisiä, jotka niinku uskaltaa niinku sanoa, että joku tekee jotain väärin. Koska musta tuntuu tietenkin, että se suurin syy, minkä takia me uskotaan just näitä Maria Nordineja tai QAnon-hörhöjä, tietenkin, tai ylipäätään äänestetään jotain tällaisia tyyppejä, jotka olisivat, että äänestää minua sinne eduskuntaan, kun koronaa ei ole olemassa. Niin se johtuu siitä, että, tai tietenkin näitä tyyppejä, jotka menee käymään 2 kertaa joogassa, sitten sen jälkeen, kun ne tulee himaan, ne on silleen, tiedätkö mitä, jos sä syöt vaan D-vitamiini, niin sitten tulee, sille, että shut the fuck up. Ja se toi perustu mihinkään. Ja se johtuu oikeasti siitä, että me ei uskalleta enää sanoa ihmisille suoraan, että hei, sinä olet väärässä. Ja sitten jos tyyppi olisi, mutta et sä voi sanoa, että mä oon väärässä, sä oot vaan niinku nyt, mulla on sananvapaus. Niin on, mutta se ei tarkoita sitä, että sä oot väärässä. Meidän pitää uskaltaa sanoa niille ihmisille, että hei, sä oot väärässä. Me ollaan menty jotenkin tällaiseen pisteeseen. Ja se ottaa vähän pää, tietenkin. Ja mä pelkään itse siis sitä, että mä kasvataan sellaisia tyyppejä, jotka tiedät, sä alkaa uskoa jotain tällaisia. Koska mä en tiedä teistä, niin kuin yksi isompia haasteita tänä vuonna on ollut siis se, että erityisesti ihmisillä on lapsia. Mä en tiedä, onko se, kenellä on lapsia siellä kotipuolella. Mulla on 3 lasta. Ja niiden kanssa mulla on ollut just tää samainen ongelma. Eikä siis sinänsä, mutta tietysti kun sä katot sun omiin lapsiin, tulee semmoinen fiilis, että mun lapset on kaikista parhaimpia. Mutta sit kun sä näet niin kuin niiden muiden ihmisten lapset, sä oot silleen, että ah, fuck. Ei ne olekaan ihan niin hyviä, tietenkin. Ja sit tää aika on vielä todistanut sen niinku vielä enemmän, koska esimerkiksi alkuvuodesta, kun me oltiin niinku karanteenissa, koska meillä oli korona koko perheessä, niin me jouduttiin kaikki karanteeni, mikä tarkoitti sitä, että mun kaikki lapset, kaikki niinku molemmat lapset, jotka on koulussa, ne joutui etäkouluun. Ja etäkoulussa on siis, niinku, tietykö siis se oli mahtavaa, koska viime keväänä taas oli semmoinen tilanne, että ne joutui niinku kotiopetukseen. Et ei ollut semmoista etäkoulua, vaan se oli semmoista niinku, että ne sai vaan läksyä ja sinne joutui kotona tekemään. Ja sitten meidän vanhempien vastuulla oli opettaa se niille. Ja mä täysin silloin, että niin kun onneksi mun lapsilla on opettaja. Miettikää oikeasti, munkin lapsi, niin siellä on opettaja, joka katsoo mun lasta ja on silleen, että sinulla on vielä mahdollisuus oppia. Mä luovutin 5 minuutin jälkeen. Mun tytär katsoi, tiedätkö, mukaan semmoista. Se olisi, isi, miten tämä toimii? Mä olisin, että tää on aika simppeli. 2 + 2 = 4. 2 + 2 = 4. Sitten se olisi, mä kysyin sitä, paljonko 2 + 2? Se olisi silleen, 1, no 2. Mä olisin, että kun se on 4. 2 + 2. Sitten hän ei ymmärtänyt sitä ja mulla meni hermot. 5 minuuttia. Sen jälkeen mä olisin, että ihan sama, tiedätkö mitä, ihan, siis tässä on Maria Nordinin kirja, lue se loppuun, ehkä susta tulee jotain vielä.
Ja hän luki sen, se oli siihen, että isi, jos et sä käytä silmälaseja, niin sitten ihan positiivisella ajatuksella, niin sitten sun ei tarvii ikinä käyttää sitä. Mä olisin, että fuck. Mä pelkään, että niistä tulee sellaisia. Tietenkin joskus aikoinaan pelättiin sitä, että sun lapsi tulee tähän. Mä en pelkää mitään muuta kuin sitä, vaan että niistä tulee tietysti sellaisia niin salaliittoihin uskovia ihmisiä, joiden kanssa ei voi käydä keskustelua. Että sä juttelet ihan normaalisti jonkun tyypin kanssa, että hei, mitä sun päivä on alkanut? Ihan hyvin on muuten alkanut, mutta mun naapuri kävi hakemaan rokotteen ja nyt se kuulee radiosignaaleja. Mitä? Joo. Miksi? En mä tiedä, kato, ne laittoi sille semmoisen, niin nyt silloin koko ajan päässä soi semmoinen GPS-laulu. Mikä se on? No se on semmoinen, mitä noi liskoihmiset haluaa laittaa sulle. Ai liskoihmiset? Joo, joo, mä luin sen, kato lehdestä. Lehdestä vai internetistä? No ihan sama internetistä se oli. Se on se, mitä mua pelottaa. Pelottaa oikeasti se, että jos niin kuin, että siis, niin kuin, meidän tehtävä niin kuin ihmiskuntana yhteisönä on vaan siis saada, niin kuin, ei se, että meidän lapset menee töihin ja löytää hyvän työn, se, että ne ei usko salaliittoihin, se on se, mitä mä yritän sanoa. Ja älkää viekö niitä joogaan, koska siellä ne levii. Oh. No tää on ollut kyllä hyvä. Mä en halua olla tietenkin semmoinen tyyppi, joka valittaa tästä ajasta. Mä oikeasti, mä en halua olla se tyyppi. Mä tykkään tästä ajasta. Mä tykkään tästä ajasta monesta syystä. Yksi on ehdottomasti ollut siis se, että mä oon ollut kotona paljon enemmän. Ja se on ollut hieno asia. Mä oon ehtinyt tutustua itseeni ja lapsiini ja mun vaimoon. Me ollaan 20 vuotta oltu yhdessä mun vaimon kanssa. Ja mulla ei ikinä ollut näin paljon aikaa niin kuin meille perheenä. Ja samaan aikaan se on ollut... mä oon niinku oppinut asioita, tiettikö, itsestäni. Mä oon ottanut tällaisen itsetutkiskelun tällaisena aikana. Ja mitä enemmän on ollut kotona, sitä enemmän on niinku ymmärtänyt se, että miten tärkeää on se, että ne ihmiset, joiden kanssa sä oot, ne, jotka sun ympärillä on, niin että ne on, että sä oikeasti arvostat niitä ja sä oikeasti tykkäät ja rakastat niitä. Se on ollut mulle tosi tärkeää. Ja mä oon oppinut tietysti sen, koska ilman rakkautta tämä aika olisi ollut oikeasti vaikeaa. Ja nyt siellä kotona, jos siellä joku miettii, että Ali, 20 vuotta, mikä on sun salaisuus? Niin mä kerron. Löydä itselle semmoinen tyyppi, jolla on samanlainen tärkeysjärjestys 3 S:n suhteen kuin mitä itselläsi on. Ja mä kerron, mitkä ne on. 3 S on siis syöminen, siivous ja seksi. Siinä on 3 S:ää. Niin nämä pitää olla samassa järjestyksessä teillä molemmilla. Tai melko samassa järjestyksessä. Nyt joku miettii silleen, että okei, no missä järjestys? No okei, mä kerron teille. Naiset, mä en halua yleistää nyt millään tavalla. Mutta voin taata teille, että ei ole olemassa sellaista miestä, jonka järjestys menisi silleen, ensin siivotaan, sitten syödään ja sitten harrastetaan seksiä. Ei sellaista miestä ei ole olemassa. Kukaan mies ei tule ikinä olemaan silleen, että hei mä kyllä muuten panisin, mutta täällä on nyt vähän likasta. Voidaanko me siivoa ennen? Ja mä voin taata, että jos te löydätte sellaisen, niin jättäkää se saman tien. Koska todennäköisesti se on semmoinen Nygordin kaltainen kullinaama, joka haluaa vaan raiskaa sut. Jätä se saman tien. Ei sellaista miestä ole olemassa. Ja miehet, älkää suuttuko, kun mä sanon tämän. Ja erityisesti naiset, älkää suuttuko, kun mä sanon tämän. Mä en usko taas, että on olemassa sellaista naista, joka on silleen, että ensin seksi, sit syödään, sit siivotaan. Et sä halua sellaista. Koska todennäköisesti, jos sä löydät semmoisen naisen, joka niinku, on tuota mieltä, niin silloin tiedät, se on joku semmoinen tatuoitu niinku, ex-poikaystävä, joka pääsee just nyt vankilasta ja se haluaa sen muijan takas. Ja se tappaa sut, joten älä mene sen lähelle. Ei ole olemassa. Sen takia pitää löytää tietysti semmoinen tyyppi, joka on silleen, että okei, ensin siivotaan, sitten seksiä ja sitten syödään. Tai jotain tällaista. Tämä on niinku mun teoria. Älkää uskoko tätä lapsi. Mitä setä selittää täällä? Sedällä on vaikeeta nyt. Sedällä on oikeasti vaikeeta. Setä on yrittänyt niinku selvitä tässä ajassa. Mä oon yrittänyt selvitä, mä oon yrittänyt pysyä tietysti relevanttina. Mä oon ollut tosi paljon TikTokissa mukana. TikTok, wuu! Tietysti minkälaista on 39-vuotiaan miehen olla TikTokissa. Saman tien, kun mä tietysti, kun niinku kirjauduin siihen palveluun sisään, niin se oli silleen, että haluatko, että ilmoitamme kaikille vanhemmille sinun pedofiilisijainnin heti. Oli silleen, että ei, mä en ole mikään pedofiili. No mitä teet sitten tästä TikTok-palvelusta? Mä ajattelin kertoa pilluvitsei. Niin, tää on lasten palvelu.
Mutta nyt siitä on tullut, siellä on kaiken ikäisiä. Se on ihan kiva. Mutta mä haluan vaan sanoa, että tietysti tämän ikäisenä tuollaisessa sosiaalisen median palvelussa oleminen, niin se ei näytä hyvältä. Mulla on vaan niin kuin, tiedätkö, hyväksyttävä sen. Se ei vaan näytä hyvältä. Tiedätkö? Kaikki ne muut lapset on silleen, että hei, nyt tehdään tää challenge. Wap! Ja mä oon silleen, että jei, setäkin tekee. Wap! Ja ne on silleen, tiedätkö, mitä toi wap tarkoittaa? Mä oon silleen, että very, mikä se on? Sitten siellä wet ass pussy. Mä oon silleen, ei. Mä en halunnut, toi ei ollut se mun juttu. No ihan, siis se on ihan täysin, niin kuin sosiaalisessa mediassa tämän ikäisenä oleminen, on, se on täysin mahdotonta. Tietysti mäkin seuraan ihan helvetisti, tietysti tällaisia niin kuin bodareita, tietysti tällaisia niin kuin fitness-sivuja. Sitten mä niin kuin kattelen niitä ja sitten mä mietin omassa päässäni silleen, että jee, vähänkö siistiä. Tietysti mä yritän niin kuin imaista itselleni ne vatsalihakset. Mutta ei se onnistu samalla tavalla. Mun pitää oikeasti käydä reenaamassa. Mulla menee aikaa siinä TikTokissa, juman kautta. Siellä menee aikaa. Mutta se on ihan oppivainen. Siellä niinku oppii asioita. Yksi asia, minkä mä opin siellä, oli siis semmoinen, niin kun, liittyen siihen, että miten paljon meidän yhteiskunta on ehkä mennyt eteenpäin. Tai en mä tiedä, ollaanko menty eteenpäin. Meillähän on luotu ajatus siis siitä, että meidän yhteiskunta on mennyt eteenpäin. Ja meidän kulttuuri on mennyt eteenpäin. Ja me ollaan ihmisinä menty eteenpäin, koska meillä on niin paljon, me ollaan keksitty paljon asioita. Mutta se, minkä mä haluan haastaa, on siis se, että se ei oikeasti pidä paikkaansa. Ja tässä tulee, okei? Okay? Mä kuuntelin, tai siis mä olin TikTokissa ja sitten siitä tuli semmoinen, ensin sieltä tuli semmoinen niinku rakkauden osoitus 60-luvulta, joka meni se, että put your hands on my shoulder. Ja mä olin se, että wow, miten kauas, miettikää 60-luvulla. Miehet laulut tällaisia asioita. Okei, ollaan niinku, pitää olla niinku vähän ehkä rehellinen siinä, että 60-luvulla suurin osa naisista ei saanut vielä äänestää. Tietenkö? Se oli vähän ehkä erilainen, niin kuin naisen paikka oli semmoista tietysti, se oli tietyn tyyppinen se ympäristö. Ja sit miehet laulo tällaisia, put your hands on my shoulder. Mä olisin, että wow. Ja sit se seuraava biisi oli sit ihan niin kuin taas ihan täysin erilainen. Se oli niin kuin tänä keväänä julkaistu. Se on kaksi jätkää, jotka laulaa, ja mä skorasin se pillu niin kuin maali. Silleen, tää on vähän eri. Mietikää, 60-luvulla jätkät oli silleen, että laita sun käsi mun olkapäälle ja mennään yhteiselle matkalle. Nyt nää junnut, niitä ei välitä, ne on vaan silleen, että hei, mä skoraan sun pillu niin kuin maali. Ja sit kun sä katot sitä jätkän peliä, niin sä oot silleen, että sä oot ikinä tehnyt maaliin. Mitä sä nyt ajattelit tehdä? Kyllä se tietää, kameramies tietää, siellä se nauraa silleen. Ai. Tässä on ollut hyviä, tässä ajassa on ollut hyviä juttuja. Sitten on ollut tietenkin huonoja asioita. Hyviä asioita on ollut siis, mä oon alkanut niin kuin arvostaa yhä enemmän sitä yhteiskuntaa, missä mä asutaan, ja sitä tapaa, millä tavalla me pidetään toisistamme huolta. Sitä mä oon oppinut arvostaa. Mä oon oppinut arvostaa muun muassa Sanna Marinin ihan eri tasolla. Ja mä tiedän, siellä on joku äijä silleen, että toi on vaan sitä Sanna Marinin kiinni, kun ne ei ole tehnyt mitään. Mun suurin osa mun sukulaisista asuu Iranissa. Jos sä haluat tietää, miten korona on hoidettu huonosti, niin kato sieltä. Meillä on asiat tosi hyvin. Sanna Marin, mutta se naama kyllä vituttaa pikkasen. On pakko myöntää, tietenkö? Ja tässä ei mistään kyse niin kuin naisvihamielisyydestä tai pikkasen ehkä. Eikä siitä kysyä, jos siitä, että mä vihaisin kaikki naiset. Mä en vihaa Sanna Marinia. Mä vaan vihaan sitä, että hän on saavuttanut 30-vuotiaana paljon enemmän kuin mitä minä. Miettikää nyt. Hän on niinku, mitä Sanna Marin on? Joku 35? Se on pysäyttänyt pandemian Suomessa. Pysäyttänyt pandemian. Tiedätkö, mitä mä tein 35? Tiedätkö, 35-vuotiaana mä keksin semmoisen jutun, kun ennenaikainen siemensyöksy. Siis mä en keksinyt sitä, vaan se oli se läppä, oli semmoinen ennenaikaista siemensyöksyä, joo. Se oli mun urani suuri saavutus. Ja Sanna Marin on 35-vuotiaana seissyt, tietenkö, niin kuin eduskunnassa ollut silleen, että me pysäytämme tämän yhdessä. Se niin kuin ottaa ja miettikää oikeasti, miten hieno yhteiskunta meillä on. Meillä on 35-vuotias, mä en oikeasti tiedä, mitä vanha Sanna Marin on, mutta mitä tahansa ikä hän on, hän näyttää kyllä 10 vuotta nuoremmalta, mikä on erittäin hienoa. Mutta siis hän on siellä, ja siis miettikää, samassa eduskunnassa on Ano Turtiainen.
melkein 60 äijä. Arvatkaa, mikä, se on, mikä hänen suuri saavutus oli 30-vuotiaana. Maastaveto. Miettikää. Ja ne molemmat saa yhtä lailla päättää meidän asioista. Mun ainoa toive on siis se, että mun lapset kasvaa ja ymmärtää, että se ihminen, jota äänestää, niin aikoisesti saavuttaisi jotain. Miettikää, Sanna Marin, vähän päälle 30-vuotiaana. Minä pysäyttän pandemian. Anu Turtiainen, vähän päälle 30-vuotiaana. Kiitos. Pikkasen eri. Sitten porukka kysyy, miksi sä vihaat naisia? No vittu, ton takia. Kato, miten paljon se on saanut enemmän aikaa kuin minä. En mä vihaa naisia, mä vaan... En mä oikeasti vihaa naisia, mä yritän vaan sanoa, että vituttaa. Mä olisin halunnut haluaa 30-vuotiaana se, että se tyyppi, joka saavuttaa jotain elämässä. Eikä nyt mä joudun katsoa, kun Sanna Marin tekee sen. Silleen, nyt kattokaa minua. Silleen, fuck. Se teettää, että kun on liikaa aikaa itsensä kanssa, sitten sä katot vaan silleen jotain sosiaalista mediaa, TikTokia, Instagramia, Twitteriä, Facebookia, Snapchatia, ja koko ajan meet niin kuin yhdessä paikassa toiseen, ja missään ei ole mitään järkeä. Missään ei ole mitään järkeä. Homma ollut. Mitä mä oon ollut täällä? Joku puoli tuntia? Se, mikä tässä ajassa on niin kuin ollut tosi, se on niin kuin silmiä avaava. On kuitenkin ollut se, että miten paljon me pystytään, tiettäkö, selviytymään. Ja että miten paljon niin kuin ne ajat, mitä me, ne, niin kuin se meidän käsitys siitä, mihin kaikkeen niin kuin ihmismieli pystyy, niin se on ollut kyllä. Miettikää, ne saattaa laittaa kaikki mestat kiinni. Kaikki. Tai todennäköisesti laittaakin. Meillä tulee joku, tiedätkö, ulkona liikkumiskielto. Eikä ole ehkä harmillista, mä ymmärrän sen. Mutta sitten taas toisaalta mulle se on silleen, että ulkona liikkumiskielto. Missä mä kävin aikaisemmin? No eikö se mä käynyt mukaan missään? No en. En mä käynyt missään. Mutta se on kyllä, sen mä haluan sanoa. Mä en ihan kaikista ymmärrä, mitä ne miettii, kun ne tekee näitä päätöksiä. Just sille, mikä se on siis, niin kuin, mikä ne kuvittelee, että siellä tapahtuu. Että kun esimerkiksi kuntosali laittaa kiinni, niin mitä ne miettii, että siellä kuntosali tehdään? Miettiikö ne oikeasti sillä tavalla, että siellä kuntosalilla, että siellä, niin kuin, siellä on, tai ehkä siellä on just semmoinen niin Anu Turtiaisen kaverit siellä silleen, niin kuin, että Anu, saatana, menee. Sitten ne räkii toistensa päälle ja tiedät, se laittaa pallit toistensa suuhun. Ja silleen, niin kuin, nyt nousee enemmän kuin, miksi sä laitat pallit mun suuhun? Koska nyt nousee enemmän painoja. Ei se siitä johdu. Nyt sä oot vihainen mulle, niin sitten se nousee. Ei se mennyt, niin kuin punttisalit on tyhjiä. Ei siellä ole ketään. Mutta sitten ne niin kuin, antaa niin kuin Ikea pitää jumalauta ilmaisia ämpäreitä. Ikea jakaa ilmaisia ämpäreitä. Tulkaa hakea ilmaisia ämpäreitä. Sitten sinne menee ihan hirveästi ihmisiä hakemaan. Tässä ajassa, kuten sanoin, se on ollut paljon. Yksi ehkä niin kuin raivostuttavimpia asioita, mitä tässä ajassa on ollut, siis mun keski-ikäiset kaverit. Mieskaverit erityisesti. Tietysti kun niillä on hyvät työpaikat ja ne on niin kuin menestyneet silleen niin kuin omalla tavallaan. Ei niin kuin Sanna Marin, ei tietenkään kukaan ei pääse samalle tasolle. Hän on niin kuin ihan huikea. Mutta siis se ihan eri tavalla. Niin sitten tietysti kun ottaa niin paljon päähän siis se, että niin kuin niillä on aikaa. Niin kuin siis se, että niin kuin ne laittaa mulle, ne soittaa mulle sitten sen, Ali, tiedätkö mitä mä ostin? Mä olisin, no, sähkö fatbikein. Mitä? Mä ostin sähköfatbike. Tiedätkö näitä sähköfatbike? Vittu, mä vihaan niitä. Mä en vihaa mitään muuta tässä maailmassa enemmän kuin tää vitu fatbike-laisia. Mistä niitä yhtäkkiä tuli tähän? Kenen idea oli laittaa, tiedätkö, niinku isommat renkaat pyörään? Ne on silleen, että hei, tätä on tosi vaikea ajaa, mutta ei haittaa, kun tähän laittaa tänne sähkömoottori. Mä vittu osta pienemmät renkaat, kullinaama. Ei, kun tähän pitää olla fatbike. Miksi? No sit mä en näytä niin läskin siihen päällä. Sä näytät karanneelta sirkuskarhulta, saatana.
Ei Ali, sä et ymmärrä. Kato, tällä voi mennä metsässä. Sä asut Tapiolassa! Joo, mutta tää on, kato, joo, mutta sit, tiedätkö Ali, mikä on ärsyttävää? Sit siellä on ihan helvetisti semmosia tyyppejä niinku ylämäessä, mut niillä ei oo sitä sähkömoottoria, niin sit ne hidastaa mun vauhtia. Ai jaa! Tajut sä, että sä oot ostanut mopon? Ei tää on mopo, tää on sähköpolkupyörä. Minä urheilen samalla. No jos sä urheilet, niin miksi sen jälkeen, kun sä oot ostanut ton, niin sä oot lihonnut 10 kiloa? Nää on pelkkää lihasta. Ai lihas tulee sun vitun vahaa vai? Ei kun tää on Ali napatyrä. Ei joo. Se on ollut niinku se huono puoli tässä. Että keski-ikäisillä miehillä on ollut liikaa aikaa miettiä asioita. Ja sit koko tää niinku juttu siis siitä sille, että joka ikinen ihminen on alkanut hiihtämään. Miksi? Mä luulin, että me päästiin siitä hiihtämisestä eroon. Mut ei. Saman tien kun tuli pandemia, porukka oli sille, että mikä voisi pahentaa tämän ajan vielä enemmän. No vittu hiihtämään. Miksi sä haluut hiihtää? Tietenkö, mun mielestä ihmisen pitäisi niinku hiihtää koulussa, jotta hän oppii kärsimään. Ja sitten hänen pitäisi lakata hiihtämästä, kunnes hän on eläkkeellä. Ja sitten hän alkaa, tietkö, hiihtää uudestaan, koska sillä ei ole enää sitä työaikaa, mikä vie sitten häneltä kaiken energiaa ja voiman, niin sitten eläkkeellä voi hiihtää. Mä en tiedä, minkä takia mä vihaan näitä keski-ikäisiä miehiä, jotka on alkanut vittu hiihtää. Ehkä se johtuu siitä, että jonkun mielestä oli hyvä idea laittaa niille, tietsä, ei sen lisäksi, että niillä on nämä vittu fatbikeit, joilla sähkö, mutta jonkun mielestä oli hyvä idea laittaa niille vielä, että niinku spandex-housut jalkaan. Sä oot 37, sun jalkakarvat näkyy siitä läpi. Ajaisit edes sun jalka. Ei Ali, ei, tää pitää olla. Miksi? Miksi? Kato, tää tuntuu paljon paremmalta, kato, kun mä ajan tuolla, niin ei, sun pallit näkyy. Laita ne pois, hyi saatana. Laita ne pois. Keski-ikäiset miehet. Musta itsestäni vähitellen on tulossa sellainen keski-ikäinen mies. Mutta mä oon luvannut kyllä mun vaimolle. Mä sanon mun vaimolle, että, että hän saa niin kun suorittaa eutanasian. Siinä päivänä, kun mä sanon mun vaimolle, että mä ajattelin, että mä voisin taas alkaa breikkaa. Tai mä voisin alkaa skeittaamaan taas. Sitten näitä saatana nelikymppisiä äijä, jotka on silleen, hei, mä joskus skeittasin 20-vuotiaana, voisikohan mä skeittaa uudestaan? Silleen, et. Koska jos sä kaadut nyt, niin sä meet rikki. Sä et vaan satuta ittees, sä meet rikki. Ymmärrät sä? Niin kun jossain vaiheessa meidän miesten pitää ymmärtää semmoinen asia, että me ei enää olla semmosia, niin kun, jotka uusiutuu. Me ollaan nyt semmosia tyyppejä, jotka vaan menee rikki. Nyt mä tiedän joku asia sieltä, että Ali, mitä sä oikein puhut? Just susta mä puhun. Milloin sä oot edellisen kerran kaatunut silleen, että sen jälkeen sä oot sattunut 10 päivää? Mä olin pelaamassa padelia viime viikonloppuna. Padelia. Se oli semmoinen 20 tyyppi, jonka kanssa me pelattiin. Ja sit se oli silleen, että Ali, hei, teepäs näin. Smashää tällä tavalla. Ja mä olin silleen, että jee, vähän siisti. Sit se opetti mulle pari kertaa, miten tehdä. Sen jälkeen mulla oli olkapää kokonaisen viikon kipeä. Viikon! Mä joudun syömään lääkkeitä. Ja sitten samaan aikaan mun frendi oli silleen, että hei, tiedätkö mitä, jos padelista tulee tolle, niin osta säkin sähkö fatbike. No en osta. Vitu fatbikeit. En tiedä, miksi mä oon näin paljon raivoa täynnä. Ehkä se johtuu tietenkin siitä, että mä pelkään. Mä aidosti pelkään. Mä aidosti pelkään siis semmoista, että meistä tulee niin kuin, meistä tulee vaan heikkoja. Tiedätkö? Meistä tulee heikko yhteiskunta. Se on se, mitä mä pelkään. Koska sit samaan aikaan, tietysti, kun meillä on niinku tää niinku, ja meillä on niinku vahvat johtajat, jo Sanna Marin ja koko hallitus, erittäin vahvoja tyyppejä, jotka on silleen, ne vaan niinku seisoo kansainvälisessä, on silleen, että nyt me tehdään tää, ja sit ne tekee päätöksiä, ja sit musta vähän tuntuu, että me mennään vaan huonompaan suuntaan. Me mennään huonoon suuntaan. Ei me voi olla, tietysti, samaan aikaan Sanna Marin ja sitten niinku fatbike-miehet. Koska niissä fatbikeissa, siis ollaan rehellisiä oikeasti. Mua pelottaa. Mua pelottaa, että me mennään semmoiseen pisteeseen, mistä ei enää takas paluta. Mä täysin semmoisen jutun, että
nyt kun mä olen erityisesti ollut paljon niin kuin kotona mun lasten kanssa, niin sen niin kuin, siis mä haluan, että niistä tulee kovia. Mä tiedän, että joillekin on mahdotonta ymmärtää tämä, että mä oon kasvanut Vantaalla. Mä oon alunperin syntynyt Iranissa. Mä en tiedä mitään muut kuin olla kova. Se on se, mitä mä osaan. Ja nyt kun mä katson, että mun omia lapsia, mä oon sieltä, fuck! Fuck! No onneksi me ostaa Espoossa. Mun kaveri soitti mulle yksi kertaa, se oli sieltä, tulkaa käymään, mitä jos tekin muuttaisitte tänne Espooseen? Mä olisin, että tämä ei oikein ole mun juttu. Se on että ei kun oikeasti, tulkaa tänne. Siis se asuu kaunia. Siis me mentiin käymään siellä. Meillä otettiin istuus ostaakin kämppä sieltä. Se oli toukokuussa. Ja niillä oli semmoinen kuin granipäivät. Ja siellä oli poliisiautoja. Ja ne muut lapset oli innoissaan poliisista. Mun lapset on kasvanut Hakolasta, ne ei ole ikinä ollut innoissaan poliisista. Munkin poika katteli niitä muita lapsia. Se oli silleen, että isi, mitä vitun vasikoit täällä on? Oli sille totta poika. Sitähän ne on. Mutta se oli ainoa hetki, jolloin mulla oli semmoinen fiilis, että heikko tästä, niin kuin, että nämä on kovia. Ei muuten, ei ole. Koska me tarvitaan kovia ihmisiä. Ja se, mitä mä pelkään, on siis se, että jos me jatketaan tällä samalla mallilla, niin sit meidät jyrätään. Ja se näkyy jo nyt. Se näkyy oikeasti jo nyt. Koska joku on keksinyt semmoisen jutun, että kaikki saa pelata. Kaikki saa pelata. Mun poikakin saa pelata. Ja nyt ymmärrän, ennen kuin mä menen tähän, mä oon siis tähän yhä asian varmaksi, niin kuin selväksi kaikille. Mä oon siis sitä mieltä, että ketään lasta ei saa jättää ulkopuolelle. Kaikille lapsille pitää suoda mahdollisuus harrastaa ihan mitä tahansa ne haluaa. Mutta meidän on oltava rehellisiä itsellemme ja kaikille muille. Joukkueurheilussa, niin meidän vanhempien vastuulla on ottaa se oma lapsi pois sieltä kentältä siinä vaiheessa, kun me tajutaan, että se pilaa kaikilta muilta sen pelin. Ja nyt mä tiedän, että siellä on silleen, että mitä ihmettä toi tarkoittaa. Jos et sä nauranut tälle jutulle, itse asiassa tehdäänpä näin. Käsi ylös, jos oot joskus ollut semmosessa jengissä, jossa joku toinen on pilannut sen pelin kaikilta muilta. Käsi ylös. Ja nyt jos et sä nauranut tälle jutulle tai jos et sä nostanut kätes, niin se johtuu siitä, että sä olit se tyyppi, joka pilasi kaiken muut sen pelin. Ja nyt mä tiedän, moni ihminen suuttuu mulle tästä. Ali, mitä sä tarkoitat? Mitä sä tarkoitat? Tiedätkö mitä? Mä rakastan mun lapsia. Mä oon mielestäni mitään muuta enemmän kuin, ne. Mä rakastan heitä enemmän kuin mitään muuta. Sen takia mä haluan, että niistä tulee kovin. Mun pojan ensimmäinen fudisturnaus viime viikonloppuna. Arvatkaa mitä. Hävittiin joka ikinen peli. Tiedättekö miksi? Koska kaikki sai pelata. Ja meikäinen seisoo, tiedättekö, siinä kadukulmassa, siellä niin viivalla ja huusi vaan sille valmentaja. Tekisit jotain. Se olisi, että Ali, mitä sä haluat, että mä teen? Mä sanoin, en minä tiedä. Tekisit jotain. Se olisi, että Ali, mitä sä haluat, että mä teen? Mä sanoin, en minä tiedä. Laita vaikka tämä afrikkalainen poika siihen. Se olisi, että Ali, toi on hyvin rasistista. Mä olin, että vitut on. Se olisi, että niin mistä sä tiedät, että hän osaa pelata? Mä sanoin, että se on ainoa, jolla on pallo. Kato sitä, Taukki. Se olisi, että joo, mä ymmärrän sen, mutta Ali, jos mä laitan hänet kentälle, niin sitten jollekin mulle tulee paha mieli siitä. Mä sanoin, ihan sama mulle, tulee paha mieli. Mulla on hävitty joka ikinen peli. Ymmärrät sä, että jumala, että on maaliskuu ja täällä on satanut 6 tuntia räntää ja me ollaan hävitty joka ikinen matsi. Se olisi, että Ali, mitä sä haluat, mä teen. Mä sanoin, ihan sama, ota mun poika sentään pois sieltä kentältä. Se on se syy, miksi me hävitään. Ja samaan aikaan, että kun me käännään tätä keskustelua, mun poika sai sen pallon. Vitsi, mä olin iloinen hänen puolestaan. Tiedätkö, hän lähti vetämään tiedätkö, kovaa vauhtia ja sitten mä tajusin, että perkele, se on menossa väärään maaliin kohti. Ja sitten se veti väärään maaliin ja mä olisin, että ei saakeli, ei noin. Miksi kaikki saa pelaa? Siinä ei oikeasti ole mitään järkeä. Ollaan rehellisiä. Luuletteko oikeasti, että huuhkaat? Itse asiassa helmarit, tiedätkö, naisten fudismaajoukkue, huuhkajat, miesten fudismaajoukkue. Luuletteko, että ne on päässyt niin pitkälle ihan vaan sen takia, koska kaikki pääsee pelaamaan? Ei tietenkään ole. Se johtuu siitä, että siellä on se yksi teemupukki, joka tekee ne maalit ja sitten loput jengit näyttää meikäläiseltä saatana. Kattokaa nyt oikeasti, koko jengi näyttää siitä, että vastaanottokeskuksen niin kuin ainoa tapa, millä sä pääset Suomeen, on sen rajalle, ne kysyt, osaatko sinä pompottaa palloa? Mahtavaa, tervetuloa Suomeen. Tässä on meidän maajoukkue. Ollaan rehellisiä oikeasti. Hän leijonat on voittanut 3 kertaa lätkässä MM-mestaruuden sen takia, koska kaikki pääsee jäälle. Ei tietenkään. Se johtuu siitä, että siellä on se yksi mörkö, joka tekee ne maalit. Sitten siellä on ihan helvetisti tyyppejä, joiden ainoa tehtävä on teippaa myrkyn mailaa. Luuletteko oikeasti, että se teippaaja tyyppi on siellä niin kuin kaukalla reunalla silleen, hei voisiks mäkin päästä nyt pelaamaan, koska muuten mun äidille tulee paha mieli siitä. Ei tietenkään. Mulla menee tiettykö hermot. Ja mä oikeasti pelkään, että meistä on tulossa niin kuin liian heikko yhteiskunta. Jälleen kerran tiettykö, nytkin oli, niin kuin, aina kun tulee syksy,
Se on se pahin aika, mitä mä pelkään. Syksy, kun tulee. Mikä on syksyllä niinku iso juttu, mitä me pelätään? Mikä? Mikä se on? No vittu se, että kävellään pimeässä ilman heijastimia. Come on! Ollaan rehellisiä! Ei tarvi montaa sukupolvea mennä taaksepäin, ennen kuin tietysti niinku kaksikymppiset miehet ja naiset seisoo rintamalla. Niinku rintarottingilla osoitti aseella, että me voitais pelätä jotain vitu pimeässä kävelyä ilman heijastimia. Jumala, ja nyt mä en puhu mistään yhdestä tai kahdesta heijastimesta. Totta kai on järkevää käyttää yhtä tai kahta heijastimesta. Mä puhun niistä heijastiaktivisteista. Kyllä te tiedätte, niin tyyppejä, joilla lähtee niin sukasta lähtien yhtä heijastavaa pintaa. Sitten tulee aamulla tietenkin sinne teidänkin toimissa silleen katsoa, että silleen. Sitten sä katsot sieltä, että onko sulla vilkkuva pipo päässä? On. Minkä takia? Koska muuten mua ei näy. Siellä on niin pimeätä. No ehkä se on se syy, minkä takia siellä on pimeät. Kukaan ei halua nähdä sun naamaa, saatana. Ali, sä et ymmärrä, kato. Nyt kun mulla on tähän vilkkuva pipo, niin mä en jää auton alle, kun autot näkee mut. Oot sä miettinyt sitä, että sä et menis autojen eteen? Ei, kato, kun mulla on tänne fatbike ja mulla oli etuajo-oikeus. No vittu, ois pitänyt ajaa sun päälle sitten, saatana! Mikäli ärsyttävä on, kun se citypyöräilijät, jotka siellä minullakin on oikeus. Niin on, mutta toi auto on vaan isompi, ei se välitä sun oikeudesta. Jumalauta! Tiedätkö, minkä takia maahanmuuttajat ei ole ikinä citybikereet? Tiedätkö, miksi? Koska me tiedetään, mitä tarkoittaa sitä, että oikeudet on vähän siinä ja siinä, että onko sun niitä vai ei. Mutta siellä on aina, tiedätkö, joku saatana kalliolainen, tiedätkö, minä olen sun kalliossa ja minulla on täällä sinkula bike, jossa on, tiedätkö, sähkömoottori. Fuck you! Minulla on oikeus mennä sen auton eteen. Niin on, mutta se auto ei vittu välitä yhtään sinusta. Anteeksi, että menee tunteisiin oikeasti. Mua ärsyttää vaan, tiedätkö, nää. Kyllä te tiedätte, kenestä mä puhun. Todennäköisesti jonkun teidän faija on sellainen, tiedätkö, jolla on vittu spandexit jalassa, on kokonainen vittu heijastava. Sitten se menee, tiedätkö, joka päivä sinne toimistolle. Se on sille. Minusta tuntuu, että täällä on sisäilmaongelmia. Onko? Sisäilmaongelmia? Ei kuule taida olla. Meitä taitaa olla ongelma sinun kanssasi. Mutta ei niille saa sanoa sitä oikeasti. Niille ei saa sanoa, että sä oot väärässä. Koska sitten menee siihen, että katso, en mä voi olla väärässä, kun Mario Nordin sanoi, että en ole. Menee hermot oikeasti. Meidän on tehtävä tällä asialla jotain. Me ei voida jatkaa tällaisina. Meidän on noustava barrikaadeille. Me ei voida jatkaa tällaisena, tiedätkö, kansana, joka mennään unholaan. Kukaan ei tule muistaa meitä. Meidät jyrätään vielä. Ja mä täysin, miten heikkoja me ollaan, koska viime toukokuussa, vuosi sitten, pandemia oli alkanut ja siis kaikki oli pistetty kiinni ja toukokuussa oli vielä kaikki periaatteessa kiinni. Ja New Yorkista, mä sain soiton New Yorkista. Eräs stand-up-klubi halusi järjestää keikan virtuaalisen, mihin ne pyysi ympäri maailmaa koomikoita. Ja ne halusivat, että mä olisin yksi heistä. Mä olin tosi otettu siitä, mä sanoin, totta kai. Ja siihen liittyen eräs toimittaja halusi jutella mukaan. Koska hän oli nähnyt mun sivuilla sellaisen, mun Instagram-fiidissä semmoisen Black Lives Matter, niin kuin semmoisen ruudun, missä mä olin sanonut, että Black Lives Matter, mä olin siinä mukana siinä. Tai että minulla on sympatiat sitä kohtaa. Ja hän halusi tietää siitä, minkä takia. Me puhuttiin pitkät pätkät tästä Suomen yhteiskunnasta, puhuttiin Sanna Marinista. Hän oli niin ylpeä siitä, että meillä oli tällainen, niin kuin mä olin sieltä, että sä et ymmärrä, mitä ärsyttävää se on, kun meillä on tollainen hieno ihminen, joka johtaa tätä. Ja sitten se saa meidät kaikki muut tuntemaan itsemme niin pieneksi, että siltä me ei saada mitään aikaiseksi. Ja sitten se olisi vahtavaa. Ja tietysti me juteltiin pitkät pätkät, me puhuttiin niin paljon suomalaisesta yhteiskunnasta, tasa-arvosta, kaikesta tällaista, mikä tekee Suomesta niin hienon. Ja sitten kun me alettiin puhumaan siitä, että mitä vaaroja, mitä haasteita meillä on, niin silloin mä täysin, että me ei voida jatkaa näin. Nimittäin se tyyppi sanoi mulle, että New Yorkissa niillä on ollut pahoja ongelmia huumeiden kanssa. Niin mä sanoin, että niillä on ollut meilläkin. Ja se sanoi, että niillä on ollut semmoisia huumeparoneita siellä kuin Pablo Escobar, tiettykö, El Chapo Guzman. Ne on tapattanut tuhansia ihmisiä, tiettykö. No, ja mä olisin, että meilläkin on. Mutta siinä vaiheessa mä täysin, että ehkä kannattaa Ali pitää suunsa kiinni, koska siinä missä niillä on tietenkin niin kuin Escobarit ja Guzmanit, niin meidän huumeparoneiden nimet on Niko ja Nanki. Vittu Niko ja Nakki. Miten me mentiin siihen, että jopa meidän niinku vaarallisimmat rikolliset kuulostaa siltä, että Paula Noron on kirjoittanut uuden lastenkirjan. Ja eräänä aamuna Niko ja Nakki heräsivät ja heidän vieressään oli iso kasa valkoista jauhetta. Mutta sitten keisari Aarnio tuli sanomaan, että ei saa Niko ja come on oikeasti. Mitä Nakki meinaa tehdä sulle, jos et se maksa sille? Mitä? Kävelet vaan sitä kohti ja oot silleen, että hei, yksikin askel vielä, siskon makkara vetää turpaa. Onko ymmärretty?
Mä teen susta vielä piilonaki. Niko ja naki. Ja mitä tapahtuu meidän misseille? Muistatteko meidän missit? Muistatteko? Muistatteko niitä tyyppejä, jotka oli silleen, että maailman rauha. Miten me mentiin siitä siihen, että voisiko joku päästää ton Nikon vapaaksi? Mä haluan mennä naimisiin. Come on! Come on! Niko ja Nakki. Me ei voida jatkaa tälleen. Me on otettava, tiedätkö, Suomi takas. Tehdään sit kovempi. Ja kovuudella mä en tarkoita, että sellaisia Ano Turtiaisen kovia jätkiä, jotka nostaa maasta. Ei! Mä ajattelin, että ylipäätään ihmisiä, jotka on silleen, että hei, come on, sä oot väärässä. Ei semmoista niinku toksista, niinku, raakaa voimaa kovaa. Ei, kattokaa nyt, meillä on vittu Niko ja Nakki. Ei sellaista. Vaan semmoinen niinku, tiedätkö, millainen meidän hallitus nyt on? Ne vaan nousee ja ne sanoo, että näin me tehdään. Ja jos ei se kelpaa sulle, niin so what, me ollaan hallitus. Niin sellaisia kovia. Ja ennen kuin mä lähden, voin sanoa yhden jutun. Mä voisin ensinnäkin kiittää Espoon kaupunkia tästä tilaisuudesta. Ja lupaan, että tää keikka sitten todennäköisesti jossain vaiheessa tulee VHS:nä myös Vantaalle. Niin sitten vantaalaiset YH-äidit ja isät voi katsoa. Yksi asia, mitä meidän pitää tehdä. Erityisesti artisteina on vaalia tätä aikaa. Tapahtuma-ala kärsii valtavasti. Ja mun sympatiot on kaikkien tapahtuma-alan ja tuotannon puolella. Ja juuri siitä syystä meidän artistien on tehtävä itseämme paremmaksi tässä ajassa. Kulttuuri syntyy silloin, kun on kriisi. Tai itse asiassa ei pelkästään synny, se kukoistaa kriisin seassa. Taide ottaa ihan jäätäviä askeleita silloin, kun on tämmöinen kriisi. Ja erityisesti ne tyypit, jotka on itseänsä lyönyt läpi ennen tätä aikaa, puhun teille. Nyt ei ole enää aikaa, tiedätkö, sanoa silleen, niin kuin voivotella sitä, mitä meillä ei ole. Nyt on aika rakentaa sitä uutta. Nyt on aika miettiä positiivisesti sitä, mitä tulevaisuus tuo mukanaan. Koska tämä aika loppuu. Ja sitten se, mikä tästä ei niin kuin jää, niin mä toivon, että joka ikinä artisti on käyttänyt tämän ajan siihen, että ne on oikeasti uudistanut itseään. Koska nyt on meidän aika antaa meidän yleisölle kaikki takaisin. Meidän yleisö on ollut meitä varten silloin, kun me ollaan tarvittu heitä. Ja nyt he tarvii meitä enemmän kuin mitään muuta. Kiitoksia Espoon kaupunki. Kiitoksia tuotantotiivi tästä huikeasta mahdollisuudesta. Ja tästä. Tämä oli oikeasti ihan mahtava. Mä lähden takaisin Vantaalle. Ja jos teidän koronaluvut Espoo nousee tästä, niin muistakaa, että täällä esiintyi Sami Hedberg. Kiitoksia kaikille.